Oppitunti 1. Rakkauden ja kunnioituksen voima. Todellisuudessa heillä ei ehkä ole liikaa ongelmia, jos he kaikki rakastavat ja kunnioittavat toisiaan. Tuo on syvällinen havainto. Rakkaus ja kunnioitus voivat todella muuttaa ihmissuhteita. Kyllä. Se luo vahvan pohjan ymmärrykselle ja kommunikaatiolle. Olen samaa mieltä. Kun ihmiset tuntevat itsensä arvostetuiksi, he ovat avoimempia jakamaan ajatuksiaan. Juuri niin. Se edistää ympäristöä, jossa jokainen tuntee itsensä arvostetuksi. Mitä mielestäsi on olemassa tapoja osoittaa kunnioitusta? Aktiivinen kuunteleminen on hyvä alku. Se osoittaa, että välität heidän mielipiteistään. Ehdottomasti. Myös katsekontakti ja nyökkäily voivat osoittaa sitoutumista. Entä arvostuksen ilmaiseminen? Sillä voi olla pitkä vaikutus. Kyllä. Yksinkertainen kiitos voi saada jonkun tuntemaan olonsa arvostetuksi. Ja rakkautta voi osoittaa monella tapaa, kuten pienillä ystävällisillä teoilla. Ehdottomasti. Pienillä eleillä on usein eniten merkitystä. Miten mielestäsi rakkaus ja kunnioitus vaikuttavat perheisiin? Ne luovat kannustavan ympäristön, jossa kaikki voivat hyvin. Olen täysin samaa mieltä. Se auttaa rakentamaan luottamusta perheenjäsenten välille. Luottamus on välttämätöntä vahvoille perhesiteille. Entä ystävyyssuhteet? Miten rakkaus ja kunnioitus näyttelevät niissä roolia? Ystävyyssuhteissa he edistävät uskollisuutta ja tukea vaikeina aikoina. Kyllä. Ystävät, jotka kunnioittavat toisiaan, pystyvät selviytymään haasteista yhdessä. Tässä on kyse rakkauden ja kunnioituksen vaalimisesta kaikissa ihmissuhteissamme. Todellakin. Yhdessä voimme luoda harmonisemman maailman. Oppitunti 2. Ruuanlaitto yhdessä. Täydellinen ajoitus. Aloitetaan paistamalla kanaa öljyssä. Kuulostaa hyvältä. Minkä tyyppistä öljyä käytät mieluiten? Yleensä käytän oliiviöljyä, se tuo ihanan maun. Oliiviöljy on loistava valinta. Pitäisikö minun pilkkoa kana ensin? Kyllä kiitos. Pieniksi paloiksi leikkaaminen auttaa sitä kypsymään tasaisesti. Ryhdyn asiaan. Kuinka monta palaa mielestäsi tarvitsemme? Noin 1 punnan pitäisi riittää vieraillemme. Täydellistä. Varmistan, että palat ovat suupalan kokoisia, jotta ne on helppo syödä. Hienoa. Sillä aikaa minä kuumennan pannua. Hienoa. Mitä mausteita meidän pitäisi käyttää kanalle? Suosittelen suolaa, pippuria ja ripausta valkosipulijauhetta. Nuo ovat klassisia valintoja. Rakastan valkosipulia lähes jokaisessa ruuassa. Minä myös. Se tuo makuun niin paljon syvyyttä. Pitäisikö Kyllä. pataan lisätä kasviksia? Paprikat ja sipulit täydentäisivät kanaa täydellisesti. Viipaloi ne sillä aikaa, kun kana kypsyy. Erinomaista tiimityötä. Tästä ateriasta tulee herkullinen. Odotan innolla, miten se onnistuu. Kohti mahtavaa illallista ja mahtavaa seuraa. Oppitunti 3. Tsaarien kukistuminen. Tiesitkö,
että Venäjällä on yksi Euroopan vanhimmista monarkioista. Kyllä. On kiehtovaa ajatella sen historiaa ja vaikutusta. Vuosina 1917–18 tsaarien valtakausi oli päättymässä. Se oli merkittävä ajanjakso. Venäjän vallankumous muutti kaiken. Ehdottomasti. Tsaarien kukistuminen merkitsi suurta muutosta Venäjän yhteiskunnassa. Mitkä olivat joitakin siitä heidän tuhonsa? Taloudelliset vaikeudet ja tyytymättömyys johtoon vaikuttivat merkittävästi. Kyllä. Monet ihmiset olivat tyytymättömiä kohtaamiinsa olosuhteisiin. Tsaarien katsottiin olevan irtautuneita tavallisesta kansasta. Se on ymmärrettävää. Miten he voisivat samaistua arkielämän kamppailuihin? Juuri niin. Yhteyskatkos johti laajaan levottomuuksiin ja protesteihin. Vallankumouksen on täytynyt olla kaoottista aikaa kaikille asianosaisille. Niin oli. Ihmiset taistelivat oikeuksiensa ja paremman tulevaisuuden puolesta. Voin vain kuvitella tuon ajan aiheuttaman pelon ja epävarmuuden. Kyllä, mutta se herätti myös halun muutokseen ja uudistumiseen. Tuo halu johti lopulta uuden hallituksen muodostamiseen. Todellakin. Boltsevikkien nousu muutti Venäjää rajusti. On kiehtovaa, miten historia voi kääntyä niin dramaattisesti. Ehdottomasti. Nyt on aika oppia menneisyydestä ja sen opetuksista. Oppitunti 4. Yhteydenpito ystävien kanssa uudelleen. On aina ilo jutella kanssasi. Kyllä, oli mahtavaa nähdä sinut taas. Älkäämme odottako niin kauan ensi kerralla. Olen täysin samaa mieltä. Aika tuntuu lentävän siivillä, eikö vain? Niin todellakin. Mitä olet puuhaillut viime aikoina? Olen ollut kiireinen töiden kanssa, mutta onnistuin tekemään pienen reissun. Kuulostaa jännittävältä. Minne menit? Kävin Voin vuorilla. kuvitella. Maisemat Luonnolla on olivat tapana henkeä virkistää salpaavat. mieltä. Aivan. Entä sinä? Mitä olet tehnyt? Olen keskittynyt taiteeseeni. Liityin maalauskurssille. Se on mahtavaa. Maalaus voi olla loistava väylä luovuudelle. Kyllä. Se on ollut uskomattoman antoisaa. Tunnen itseni inspiroituneemmaksi kuin koskaan. Haluaisin nähdä joitakin töitäsi. Näytän mielelläni sinulle. Olen ylpeä edistyksestäni. Tässä tuetaan toistemme intohimoja. Ehdottomasti. On tärkeää kannustaa ystäviä heidän harrastuksissaan. Meidän pitäisi suunnitella päivä, jolloin voimme yhdessä tutustua taidegallerioihin. Kuulostaa loistavalta idealta. Nauttisin siitä suunnattomasti. Tehdään se pian mahdolliseksi. Oppitunti 5. Paikallisten aarteiden löytäminen. Kuulin, että siellä on koju, jossa myydään perinteisiä huiveja. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Etsitäänpä sitä. Mietin, mitä materiaaleja he käyttävät huiviinsa. Toivottavasti ne on tehty pehmeästä ja laadukkaasta kankaasta.
Kyllä. Kaunis huivi voi nostaa minkä tahansa asun parempaan kuntoon. Juuri niin. Lisäksi se olisi ihana matkamuisto. Pidätkö enemmän kirkkaista väreistä vai neutraalimpien sävyjen sävyistä? Suosin kirkkaita värejä, ne tuovat lisäpotkua vaatekaappiini. Se on totta. Kirkkaat huivit voivat olla todella katseenvangitsijoita. Entä sinä? Mistä väreistä pidät? Arvostan maanläheisiä sävyjä. Ne ovat monipuolisia ja rauhoittavia. Nuo ovat ihania. Ne sopivat monien asujen kanssa. Kysytäänpä myyjältä heidän eri tyyleistään. Hyvä idea. Olen utelias perinteisistä kuvioista. Veikkaan, että niillä on ainutlaatuisia malleja, jotka kertovat tarinan. Kyllä. Jokainen kuvio voi edustaa jotakin erityistä. Tässä me olemme. Näen kojun tuolla. Mahtavaa. Katsotaanpa, mitä heillä on tarjota. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan valikoimaan. Oppitunti 6. Sähkökatkosten käsittely. Selvä, älä kiirehdi. Sähköjen pitäisi nyt olla takaisin päällä. Toivottavasti. Täällä on aika pimeää ilman valoja. Kyllä. Mutta kynttilät luovat mukavan tunnelman, eikö niin? Niin ne todellakin tekevät. Se tuntuu kodikkaalta ja jollain tapaa romanttiselta. Juuri niin. Ehkä meidän pitäisi syödä kynttiläillallisia useammin. Kuulostaa ihanalta. Mitä sinä laittaisit ruokaa tällaiseen tilaisuuteen? Tekisin pastaa itse tehdyn kastikkeen kanssa. Se on aina suosikkini. Pasta kuulostaa ihanalta. Voisin tehdä sen kanssa tuoreen salaatin. Täydellistä. Ihana ateria kynttilän valossa olisi varsin ikimuistoinen. Todellakin. Kuulen jääkaapin hurinaa taas. Se on hyvä merkki. Toivottavasti sähköt palautuvat kokonaan. Kyllä. Olen valmis siihen, että valot kirkastavat tämän huoneen. Toivotaan, että se tapahtuu pian. Minulla on elokuva, jonka voimme katsoa. Elokuva kuulostaa hyvältä. Mikä elokuva sinulla on mielessäsi? Ajattelin jotain klassista komediaa. Se piristää aina tunnelmaa. Rakastan klassisia komedioita. Ne saavat minut aina nauramaan. Nyt nautitaan loppuillasta, sähköillä tai ilman. Oppitunti 7. Urahaaveet. Mikä on uravalintasi? Olen avoin eri toimialoille, mutta olen erittäin kiinnostunut teknologiasta. Teknologia on kiehtova ala. Mikä sinua erityisesti siinä kiehtoo? Rakastan sitä, miten se jatkuvasti kehittyy ja muokkaa jokapäiväistä elämäämme. Se on totta. Aina on jotain uutta opittavaa. Juuri niin. Nautin haasteista, jotka kehittävät luovuuttani ja ongelmanratkaisutaitojani. Oletko harkinnut tiettyjä rooleja teknologia-alalla? Kyllä. Olen erityisen kiinnostunut käyttäjäkokemussuunnittelusta. Käyttäjäkokemuksen suunnittelu on olennaista.
Se tekee teknologiasta helppokäyttöistä ja nautinnollista. Olen samaa mieltä. Intuitiivisten käyttöliittymien luominen voi vaikuttaa käyttäjiin merkittävästi. Entä sinä? Mitkä ovat urapolkusi? Olen avoin myös muille aloille, mutta suosin markkinointia. Markkinointi on jännittävää. Se yhdistää luovuuden ja strategian. Kyllä. Nautin sellaisten viestien laatimisesta, jotka resonoivat ihmisissä. Oletko harkinnut erikoistumista digitaaliseen markkinointiin? Olen. Digitaalinen markkinointi on ratkaisevan tärkeää nykypäivän liiketoimintaympäristössä. Kyllä. Kyky analysoida dataa ja mukauttaa strategioita on elintärkeää. Juuri niin. Haluan olla innovatiivisten markkinointitekniikoiden eturintamassa. Tässä on intohimojemme toteuttaminen ja vaikuttaminen. Oppitunti 8. Luovien ideoiden ideointi. Hienoa kuulla. Mitä erityisiä ideoita sinulla on mielessäsi? Ajattelin, että voisimme järjestää yhteisen siivouspäivän. Kuulostaa upealta. Se kiinnostaisi kaikkia ja kaunistaisi naapurustoamme. Juuri niin. Voisimme tarjota tarvikkeita, kuten roskapusseja ja käsineitä. Hieno idea. Kannustimet, kuten tarjoilut, voisivat houkutella lisää vapaaehtoisia. Kyllä. Kaikki rakastavat välipaloja raskaan työpäivän jälkeen. Entä jos sponsorointiin osallistuisi paikallisia yrityksiä? Erinomainen ehdotus. He voisivat lahjoittaa tarvikkeita tai ruokaa. Voisimme myös mainostaa tapahtumaa sosiaalisessa mediassa näkyvyyden lisäämiseksi. Ehdottomasti. Tarttuva hashtag voisi auttaa levittämään sanaa. Voin suunnitella joitakin lentolehtisiä jaettavaksi yhteisössä. Se olisi täydellistä. Visuaalisesti voi herättää ihmisten huomion. Pitäisikö meidän sopia siivoukselle päivämäärä ja paikka? Kyllä. Mielestäni lauantai-aamu toimisi parhaiten. Kuulostaa hyvältä. Ihmisillä on yleensä viikonloppuisin vapaita. Tarkistan paikalliselta puistoviranomaiselta alueen varaamisen. Erinomaista. Viimeistelemme yksityiskohdat, jotta voimme aloittaa mainostamisen. Tässä on yhteishenki, jossa tehdään positiivista vaikutusta. Kyllä. Olen innoissani yhteisön yhdistämisestä. Oppitunti 9. Kadonneiden esineiden löytäminen. Kyllä, siinä on lappu, jossa on nimeni ja puhelinnumeroni. Hienoa. Sen pitäisi helpottaa prosessia. Toivottavasti he löytävät sen nopeasti. Tarvitsen sen todella takaisin. Ymmärrän. Jonkin tärkeän menettäminen voi olla todella stressaavaa. Niin todellakin. Mietin koko ajan, mihin olisin sen voinut jättää. Oletko käynyt samaa tietä takaisin siitä, kun se viimeksi oli sinulla? Olen. Kävin kahvilassa ja kirjastossa, mutta tuloksetta. Ainakin olet huolellinen. Se on tärkeää etsinnässä. Kyllä. Toivottavasti se ei sotkeutunut jonkun muun tavaroihin. Lapun kanssa sillä pitäisi olla paremmat mahdollisuudet palautukseen. Toivotaan niin.
Olisin kiitollinen, jos he löytäisivät sen pian. Autan sinua kysymään henkilökunnalta asiasta. Kiitos. Tukeasi tekee tästä tilanteesta vähemmän pelottavan. Sitä vartenhan ystävät ovat olemassa. Selviämme tästä yhdessä. Onnea kadonneen esineeni etsintään. Oppitunti 10. Tapahtuman suunnittelu. Meidän on löydettävä hyviä tarjouksia ja varmistettava tapahtumalle sopiva paikka. Ehdottomasti. Hyvällä paikalla voi olla suuri merkitys. Olen samaa mieltä. Sen pitäisi olla helposti kaikkien saatavilla. Alan heti etsiä mahdollisia paikkoja. Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Millainen juhlapaikka sinulla on mielessäsi? Asukastalo olisi ihanteellinen. Siellä on yleensä runsaasti tilaa. Kyllä. Ja he tarjoavat usein pöytiä ja tuoleja, mikä on kätevää. Tarkistan, onko heillä tulevia vapaita aikoja. Hyvä ajatus. Meidän pitäisi myös ottaa huomioon heidän tarjoamat mukavuudet. Kyllä. Keittiö tai pitopalvelu olisi iso plussa. Se yksinkertaistaisi ruokajärjestelyjä huomattavasti. Aion myös etsiä paikallisia puistoja ulkoilumahdollisuuksina. Ulkoilmapaikat voivat luoda ihanan tunnelman, varsinkin hyvällä säällä. Juuri niin. Raikas ilma voi parantaa osallistujien kokemusta. Pitäisikö meidän asettaa budjetti juhlapaikalle? Kyllä. Se auttaa meitä rajaamaan vaihtoehtojamme. Voin tutkia joitakin edullisia paikkoja sillä aikaa, kun sinä tarkistat asukastaloa. Täydellistä. Vertaillaanpa löydöksiämme myöhemmin. Tässä on ideaali paikka tapahtumallemme. Oppitunti 11. Taiteen vaikutus. Tämä näyttely on todella vaikuttava. Ehdottomasti. Nähtävillä oleva luovuus on huomattavaa. Se ehdottomasti herättää ihmisten huomion. Kyllä. Jokainen teos kertoo ainutlaatuisen tarinan, joka herättää keskustelua. Pidän erityisesti värien käytöstä tässä maalauksessa. Se herättää niin voimakkaita tunteita. Mitä tunnet katsoessasi sitä? Tunnen iloa ja energiaa. Se on kohottavaa. Olen täysin samaa mieltä. Taiteella on tapana vaikuttaa mielialoihin. Entäpä tuo veistos nurkassa? Se on silmiinpistävä. Niin on. Monimutkaiset yksityiskohdat ovat kiehtovia. Mietin, mikä inspiroi taiteilijaa luomaan sen. Tuo on loistava kysymys. Taiteilijat ammentavat usein henkilökohtaisista kokemuksistaan. Se saa minut haluamaan oppia lisää heidän taustoistaan. Kyllä. Taiteilijan tarkoituksen ymmärtäminen lisää kokemukseen syvyyttä. Pitäisikö meidän tarkistaa näyttelyoppaasta lisätietoja? Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Haluan tietää lisää suosikeistani. Tule tutustumaan taiteeseen ja sen taustalla oleviin tarinoihin. Oppitunti 12. Kalat ja meri. Oletko koskaan huomannut, miten kalat näyttävät tuijottavan kaihoisasti merta?
Todellakin, on kuin he unelmoisivat seikkailuista sataman ulkopuolella. Se saa miettimään, mitä noiden aaltojen alla piilee. Ehkä he näkevät avaruuden ja haluavat tutkia sitä. Juuri niin. Meri on täynnä mysteerejä. Kuvittele, mitä tarinoita kalat voisivat kertoa. He saattavat puhua suurista matkoista virtojen yli. Tai kohtaamisia majesteettisten olentojen, kuten valaiden ja delfiinien, kanssa. Nuo kohtaamiset olisivat varmasti jännittäviä. Kuulen melkein kalan sanovan, jonain päivänä uin kauas. Tuo kala varmasti inspiroisi muitakin unelmoimaan isosti. Ehkä heidän pitäisi perustaa kalakoulu opettamaan pienille rohkeutta. Mikä loistava idea. Ui sataman tuolle puolen, voisi olla heidän mottonsa. Ja jokainen kala kerääntyisi reunalle innokkaana oppimaan. Näen heidän harjoittelevan hyppyjään, valmiina hyppäämään syvyyksiin. He tarvitsisivat rohkean johtajan, sellaisen, joka ei pelkää sukeltaa syvälle. Ehkä viisas vanha kala voisi opastaa heitä ja kertoa tarinoita merestä. Kyllä, ja tuo johtaja muistuttaisi heitä siitä, että meri on paikka, jossa todellinen seikkailu odottaa. Eikö olisikin ihanaa nähdä heidän matkansa etenevän? Ehdottomasti. Se olisi rohkeuden ja tutkimusmatkailun spektaakkeli. Aivan kuten me, tutkimassa ideoita ja oppimassa yhdessä, juuri täällä. Juuri niin. Jokainen keskustelumme syventää ymmärrystämme. Ja kuka tietää? Ehkä inspiroimme muita sukeltamaan tiedon valtamereen. Jatkakaamme tarinoidemme jakamista, aivan kuten kalat unelmoivat valtavasta merestä. Oppitunti 13. Hetkien tallentaminen. Oletko koskaan miettinyt, miten ottaa upeita valokuvia? Ehdottomasti. Uskon, että kärsivällisyys on avainasemassa. Se on totta. Oikean hetken odottaminen voi tehdä kaiken eron. Todellakin. Sinun on myös kiinnitettävä huomiota ympärilläsi oleviin yksityiskohtiin. Kyllä. Pienet elementit voivat parantaa kuviasi merkittävästi. Esimerkiksi tapa, jolla valo osuu kohteeseen, voi luoda taikaa. Kyllä. Luonnonvalo on usein paras valokuvaukseen. Entä kuvakulmat? Ne voivat muuttaa valokuvan tarinaa dramaattisesti. Oi, ehdottomasti. Eri näkökulmien kokeileminen on ratkaisevan tärkeää. Suosittelen joskus menemään matalalle maanpinnalle, se tarjoaa ainutlaatuisen näkymän. Loistava vinkki. Oletko koskaan kokeillut ottaa kuvia kultaisena aikana? Kyllä. Pehmeä valo on uskomattoman imartelevaa muotokuvissa. Kuulostaa siltä, että meidän pitäisi sitten suunnitella valokuvausta. Olisipa ihanaa. Voimme harjoitella kaikkia näitä tekniikoita yhdessä. Täydellistä. Olkaamme kärsivällisiä ja tarkkaavaisia. Samaa mieltä. Harjoittelemalla parannamme taitojamme hetkessä. En malta odottaa, että näen kauniita kuvia, joita luomme. Minä myös. Hetkien tallentaminen on todella palkitsevaa. Kyllä, se on. Lähdetäänpä tälle valokuvaukselliselle seikkailulle.
Oppitunti 14. Kitaransoiton matka. Ihailen omistautumistasi kitaransoiton oppimiseen verkossa. Kiitos. Yritän harjoitella säännöllisesti. Kuinka usein sinä soitat? Harjoittelen 3 kertaa viikossa. Se on minun pieni pakopaikkani. Vaikuttavaa. Mitä kappaleita opettelet parhaillaan? Työstän klassista sävelmää. Näppäilykuviot ovat haastavia. Klassiset kappaleet usein ovat. Oletko harkinnut yksinkertaisempien kappaleiden kokeilemista? Teinkin, mutta olen päättänyt ensin hallita tämän. Se on loistava ajattelutapa. Sinnikkyys on avain oppimiseen. Olen samaa mieltä. Joka kerta kun kamppailen, muistutan itseäni sen tuomasta ilosta. Juuri niin. Musiikilla on kyky kohottaa mielialaamme. Hengistä puheen ollen, onko sinun helpompi oppia ystävien kanssa? Ehdottomasti. Yhdessä jammailu tekee harjoittelusta nautinnollisempaa. Olen ajatellut pienryhmän perustamista. Se voisi olla hauskaa. Kuulostaa loistavalta idealta. Ryhmässä oppiminen voi olla varsin tehokasta. Lisäksi se toisi harjoitukseemme sosiaalisen elementin. Kyllä. Se voisi myös motivoida kaikkia kehittymään. Voin jo kuvitella meidän leikkivän yhdessä ja nauravan. Kuvittele, kuinka iloista on jakaa musiikkia muiden kanssa. Ja satunnainen humoristinen virhe vain lisäisi hauskuutta. Kyllä. Väärä nuotti voi johtaa nauruun ja luovuuteen. Luulen, että jokaisella muusikolla on hauska tarina kerrottavanaan. Todellakin. Jokainen virhe on askel kohti parempaa. Pitäisikö siis harkita ryhmän perustamista pian? Oppitunti 15. Sekaannuksen selventäminen. Ymmärrän huolesi asiakirjan lausekkeesta. Kyllä, olen samaa mieltä. Jotkin näkökohdat ovat melko epäselviä. Voisitko tarkentaa, mitkä kohdat ovat mielestäsi hämmentäviä? Totta kai. Ensimmäinen lause vaikuttaa epämääräiseltä vastuiden suhteen. Ymmärrän. Siinä ei selvästi määritellä, kuka on vastuussa. Juuri niin. Sen pitäisi määritellä kunkin osapuolen velvollisuudet selkeämmin. Se on järkevää. Entä lausekkeessa mainittu aikajana? Aikajana on myös epäselvä. Siitä puuttuvat tarkat päivämäärät. Olet oikeassa. Ilman päivämääriä suunnittelusta tulee vaikeaa. Lisäksi aikataulun noudattamatta jättämisen seurauksia ei ole määritelty. Se voi johtaa väärinkäsityksiin myöhemmin. Juuri niin. Selkeys on olennaista oikeudellisissa sopimuksissa. Ehdottaisitko tiettyjen kohtien uudelleenmuotoilua? Kyllä, mielestäni kielen yksinkertaistaminen auttaisi paljon. Loistava idea. Meidän pitäisi pyrkiä selkeään sanamuotoon. Näin kaikki ymmärtävät roolinsa ilman epäselvyyksiä. Laaditaanko yhdessä tarkistettu versio? Haluaisin kovasti. Yhteistyö johtaa usein parempiin tuloksiin.
Olen samaa mieltä. Varmistakaamme, että jokainen yksityiskohta on selkeä ja tarkka. Selkeyden avulla voimme välttää mahdolliset riidat tulevaisuudessa. Juuri niin. Hyvin määritelty lauseke on olennainen osa mitä tahansa sopimusta. Olen nyt paljon paremmalla tuulella. Kiitos kun keskustelit tästä. On ilo. Yhdessä teemme tästä asiakirjasta vahvemman. Oppitunti 16. Uusi vastuuntunto. Näyttää siltä, että unionimme on riippuvainen vastuullisesta kansalaisuudesta. Olen täysin samaa mieltä. Se on välttämätöntä kukoistavalle yhteiskunnalle. Todellakin. Mitä mielestäsi uusi vastuuntunto pitää sisällään? Uskon, että se tarkoittaa tietoisuutta teoistamme ja niiden vaikutuksista. Ehdottomasti. Jokainen päätös voi vaikuttaa yhteisöömme ja ympäristöömme. Kyllä. Meidän on ajateltava itseämme pidemmälle ja otettava huomioon tulevat sukupolvet. Se on syvällinen pointti. Kuinka voimme edistää tätä ajattelutapaa? Koulutus on elintärkeää. Meidän on edistettävä kansalaisosallistumista jo nuoresta iästä lähtien. Totta kai. Koulujen pitäisi opettaa osallistumisen tärkeyttä. Lisäksi yhteisöt voisivat järjestää tapahtumia osallistumisen edistämiseksi. Millaisia tapahtumia kuvittelet järjestäväsi? Ehkä työpajoja ympäristön kestävyydestä tai kansalaisvelvollisuuksista. Ne olisivat fantastisia. Ihmiset tarvitsevat usein käytännön ohjausta. Juuri niin. Se voi antaa yksilöille voimaa toimia. Vastuu tarkoittaa myös johtajien vastuuseen asettamista, eikö niin? Todellakin. Meidän on vaadittava virkamiehillämme läpinäkyvyyttä ja rehellisyyttä. Se edellyttää meiltä myös valveutuneita kansalaisia. Kyllä. Ajan tasalla pysyminen on ratkaisevan tärkeää tällä uudella vuosisadalla. Näyttää siltä, että sosiaalisella medialla voi olla tässä oma roolinsa. Totta kai. Se voi lisätä tietoisuutta ja mobilisoida yhteisöjä. Mutta meidän on myös oltava varovaisia väärän tiedon suhteen. Ehdottomasti. Kriittinen ajattelu on olennaista lähteiden arvioinnissa. Joten miten voimme innostaa muita liittymään tähän asiaan? Johtamalla esimerkillä. Tekomme voivat inspiroida muutosta. Tuo on voimakas ajatus. Sitoutukaamme olemaan vastuullisia kansalaisia. Oppitunti 17. Sairauden vaikutus. Oletko koskaan miettinyt, miten eurooppalaiset taudit vaikuttivat alkuperäiskansoihin? Kyllä, se on merkittävä historiallinen aihe. Taudeilla, kuten tuhkarokolla ja isorokolla, oli tuhoisia vaikutuksia. Monet uskoivat, että nämä populaatiot katoaisivat kokonaan. Tuo uskomus oli hälyttävä. Seuraukset olivat traagiset ja laajalle levinneet. Todellakin. Ihmishenkien menetys muutti kokonaisia kulttuureja ja yhteisöjä. On järkyttävää ajatella. Taudit leviävät niin nopeasti. Niin ne tekivätkin. Ilman immuniteettia monet eivät kyenneet selveytymään. Se saa miettimään, miten historia olisi erilainen ilman tällaisia sairauksia. Juuri niin.
Eri sivilisaatiot ovat saattaneet kukoistaa ja olla vuorovaikutuksessa keskenään. Se on kiehtovaa, mutta myös sydäntä särkevää. Selveytyjien sinnikkyys on huomattavaa. Kyllä. Heidän tarinansa ansaitsevat tulla kerrotuiksi ja muistetuiksi. Tämän historian ymmärtäminen auttaa meitä oppimaan menneisyydestä. Ehdottomasti. Meidän on tunnustettava sekä voitot että tragediat. Ja meidän tulisi varmistaa, että tällaiset opit siirtyvät tuleville sukupolville. Kyllä. Koulutus on tässä yhteydessä ratkaisevan tärkeää. Olen samaa mieltä. Se antaa ihmisille voimaa arvostaa historiaansa. Ehkä meidän pitäisi keskustella tästä useammin. Nauttaisin siitä. Ihmiskunnan matkalla on niin paljon tutkittavaa. Yhdessä voimme syventyä erilaisiin aiheisiin ja oppia jatkuvasti. Tartutaan tilaisuuteen käydä merkityksellisiä keskusteluja. Todellakin. Jokainen keskustelu avaa uuden oven ymmärrykseen. Oppitunti 18. Valinnan dilemma. Kenen pitäisi elää ja kenen pitäisi kuolla? Se on syvällinen kysymys. Todellakin. Se herättää eettisiä ongelmia, jotka usein hämmentävät meitä. Kenellä on valta tehdä tällaisia valintoja, mietin vain. Se on kriittinen näkökohta. Itse asiassa siitä keskustellaan usein yhteiskunnissa. Kyllä. Väittelyseurat käsittelevät näitä vaikeita aiheita säännöllisesti. Niin ne tekevät. Se antaa yksilöille mahdollisuuden tutkia erilaisia näkökulmia. On varmasti mielenkiintoista kuulla erilaisia argumentteja tällaisista asioista. Ehdottomasti. Jotkut puolustavat jokaisen elämän arvoa olosuhteista riippumatta. Toiset saattavat asettaa etusijalle yhteiskunnalle mahdollisesti koituvien vaikutusten perusteella. Se voisi johtaa kiivaaseen keskusteluun, kuvittelen. Todellakin. Tunteet kuumenevat, kun henkilökohtaisia uskomuksia kyseenalaistetaan. Tällaisiin keskusteluihin on tärkeää suhtautua kunnioittavasti ja ennakkoluulottomasti. Totta. Erilaisten näkökulmien kuunteleminen voi edistää ymmärrystä. Mutta joskus kysymykset ovat liian monimutkaisia, jotta niihin voisi antaa yksiselitteisiä vastauksia. Kyllä, ja siinä filosofia usein astuu kuvaan. Filosofit ovat pitkään keskustelleet elämän ja kuoleman päätösten moraalista. Ne tarjoavat viitekehyksiä, jotka voivat ohjata ajatteluamme. Näiden viitekehysten soveltaminen tosielämän tilanteisiin on kuitenkin haastavaa. Juuri niin. Jokainen tapaus on ainutlaatuinen ja usein täynnä harmaita alueita. Joten uskotko, että on olemassa oikea tai väärä vastaus? Mielestäni se riippuu yksilöllisistä arvoista ja kulttuuriperinteestä. Se on viisas näkökulma. Etiikka voi olla melko subjektiivista. Ehkä avainasemassa on myötätuntoisten keskustelujen edistäminen. Kyllä. Näin tekemällä voimme oppia toisiltamme. Viime kädessä kyse on valintojemme painoarvon ymmärtämisestä.